Auton siirtoon Pohojalaasittain. Lähtee Toyota viimeiselle matkalle. Pitääkö se olla tasaisesti tuolla? Oho. Se on vähän niinku, olis varmaan tänne päin vielä. Olis se vähän saanut. Olis se näköjään vähän siinä. Se oli vähän näköjään soukkia kuin normaali. Ei tämähän on näin perkeleen leviä, eihän mulla olisi Opelilla tähän ollut mitään. Toivoa. Oletko sä valokuvassa? Ei, mutta videokuva. Ja on niin hupaa saa tulla. Mä pistän tän YouTubehen kuvassa. Nimellä mikä? Auton siirtyä Pohojalaasittain tai jotain, en mä tiedä vielä. Kattoo nyt millä nimellä tää menee. No. No nyt se on tasa. Se on aika taas. Oh. Se aika hyvin kuljettu. Näkyykö? Se Rajalainen toimitti, että niillä oli trailerissa, niin joku äijä oli pannut väärinpäin. Ja sitten ajaneet kuule lujaa tulemahan, niin Parkanommeksi oli käynyt sillä lailla johonkin alamäessä. Eli pudonnut. Se oli lähtenyt heijaamaan. Niin Niin. kun helposti käy ja sitten tulos kuule. Nyt ei pudonnut ollut. Ei, mutta se oli kyntänyt koko paska, niin mennyt yhtäkkiä sitten sen matalan reunasillan päälle. Niin, mutta ei ollut mitään vahinkoa tullut. Ilmeisesti ei nyt kumminkaan ollut kukaan kuollut. Tulohkahan tuolla se jo. Mahdoton. Ei niin. No sieltähän tuloo joku. Es. Ah. Tilaisuus on päättynyt.